Se käy näkyy. Punainen valo sytty. Mä oon Hännisen Markku ja täällä Seinäjoella asun ja väitöskirjatyötä teen ja aiheena on sosiaalisen median yrittäjyys. Teen sitä itse asiassa vapaa-ajalla tällä hetkellä, että apurahoja on muutama saanut. Mutta päivätyönä sitten on tämmönen grant writeri tuolla Etelä-Pohjanmaan korkeakouluyhdistyksessä, jossa sitten valmistelee erilaisia tutkimus- ja kehittämishankkeita ja pyrin sitten hankkimaan niihin myös rahoitusta. No, mä tutkin, miten tämä sosiaalisen median alan yrittäjyys muodostuu ja miten sitten kilpailukyky muodostuu kanssa. Eli mulla on tutkimuskohteena yrittäjät, jotka tuottaa sisältöä YouTubeen, Instagramiin, TikTokiin, blogit-ympäristöön, ehkä myös sitten Twitch-ympäristöön. Ja kyseessä on laadullinen tapaustutkimus ja mä oon just aloittelemassa näitä teemahaastatteluja näille yrittäjille. Sosiaalisen median yrittäjyys on sellaista, että tämä yrittäjä tuottaa sisältöä sosiaaliseen mediaan ja harjoittaa siellä liiketoimintaa. Et Suomessa nämä yritykset on semmoisia pieniä yrityksiä, nyt niillä on muotona toiminimi, osakeyhtiö ja tulot ne hankkii sitten mainostuloilla, striimauksilla, live-esiintymisillä ja sitten vaikka tällaisilla fanituotteilla. No, mahdollisuudet on monet, että usein tämmöinen muoto, puhutaan tämmöisestä kaupallisesta yhteistyöprojektista ja se tarkoittaa, että sisällöntuottaja ja yritys tai kunta, joku muu toimija tekee yhteistyöprojektin, jossa sitten tämä sisällöntuottaja tuottaa mielenkiintoista sisältöä niin kuin sosiaalisen median tästä yrityksestä. Ja miksi tämä on, niin kuin, puhutaan niin kuin vaikuttamismarkkinoista, vaikuttajamarkkinoinnista ja vaikuttajista, niin esimerkiksi lapset, nuoret, niin nehän ei lue lehtiä, ei katso televisiota, ei katso, kuuntele radiota, niin tämä vaikuttaja voi olla itse asiassa ainut kanava sitten tämän kohderyhmän luoksi. Eli jos haluaa kulutustavaroita ja muuta myydä, niin yhteistyötä vaikuttajan kanssa voi olla semmoinen vaikuttava homma. Mutta tässä työssä tietysti pitää olla tarkkana, että se on suunnitelmasta myös tämä yhteistyö, että on tavoitteet niille projekteille, ymmärretään se yrityksen kohderyhmä ja ymmärretään myös tämä sisällöntuottajan taiteilijat. Siinä tarvitaan tämmöistä välittäjämekanismia, että saatetaan yhteen niin kuin eri tavoitteita ja saadaan se sisältö sitten myös tämän yrityksen strategian kannalta niin kuin hyväksi. On yllättänyt se, että miten iso muutos tässä on tapahtunut. Eli puhutaan niin kuin mediamainonnasta, niin yli puolet Suomessakin jo median mainostamista on siirtynyt verkkoon. Ja nopeiten kasvava sitten tämmöinen median mainonnan ala on sitten tämä vaikuttajamarkkinointi. Ja kun miettii näitä yrittäjiä, niin tämä on niin kuin mielenkiintoista näiden oma kulttuuri. Ne on hyvin yhteistyökykyisiä, ne on innokkaita ja ne tekee palolla sitä työtä. Ja sitten se on myös yllättänyt, miten kovaa työtä se on, että monet näistä niin kuin huippu sosiaalisen median ammattilaisista niin on palannut loppuun tai on kokenut burnoutin. Tilanne on vaikea, koska tämä perustuu henkilöbrändäykseen tai vaikuttaminen. Eihän nämä pääse lomalle mihinkään. Tällainen mielenkiintoinen niin kuin työelämän muutoskin tässä on, että uutta työtä, mutta se tarvitsee niin kuin järjestäytyäkseen niin kuin uudenlaisia tapoja toimia. No, ensinnäkin olisi varmaan tärkeää ymmärtää sitä alaa. Eli se on työtä, yrittäjyyttä, siinä missä kaikki muukin työ ja yrittäjyys. Et se on vaativaa työtä ja vaikuttavaa työtä niin kuin tässä vaikuttajamarkkinoinnin alalla. Ja pieniä yrityksiä, yrityksen perustamisasiat. Pitää miettiä, että minkä muotoinen yritys, onko se toiminimi, osakeyhtiö. Ja tarvii ihan tämmöistä normaalia apua näissä asioissa. Miten järjestää kirjanpito, laskutus, miten tehdä sitä asiakashankintaa. Mutta jos miettii niin kuin vaikuttajan ja yrittäjän niin kuin sitä välistä suhdetta, niin sparraajat, niillä voisi olla tärkeä rooli tämmöisenä välittäjänä. Miten saisi nämä vaikuttajat ja yritykset yhteen. Ja siinä varmaan tarvittaisiin myös sitä
yhteistyön virittely, että saadaan ne yhteiset tavoitteet ja sitten se projekti niinku rakennettu niinku järkevällä tavalla. Että saadaan se molemmin puolin ymmärrys kasaan. No ehkä tässä niinku voisi vähän filosofisesti sanoa, että meillä on todellinen tämmöinen maailman vallankumous niinku tapahtumassa. Eli kun me katsotaan vaikka ympärille, niin ihmisjoukkoa, niin tosi monet siellä katsoo sitä kännykkäänsä. Vähän ehkä kumartuneessa asennossa, sisäänpäin käpertyneenä. Ja ne ei katso siellä tyhjyyttä siellä paikassa, vaan ne katsoo uuteen todellisuuteen. Tämmöiseen digitaaliseen todellisuuteen, jossa on ideat, ajatukset, tunteet sitten risteää tämmöisessä nanosekunnin välein. Ja tämä todellisuus on se, jossa nyt luodaan, tehdään töitä ja yritetään. Kiitos. Thank you. Loistavaa.